Samuel Juntunen, tervetuloa Työvoimalaiseen. No niin, eli Tornion Työvoimalaisäätiössä meillä on vuosittain noin 450-500 asiakasta, joka riippuu aina vuosittaista vaihtelua jonkun verran. Ja asiakkaita siis, ja heistä nuoria on noin 38%, eli vajaa parisattaa. Ja henkilökuntaa meillä on töissä noin 45-50, sekin hiukan vuosittain vaihtelee ja riippuu jonkun verran myöskin siitä, että minkä verran meillä on hankkeita niin pyörii. Että jonakin vuosina on saattanut olla 4 ja jonakin vuonna on vain 1. Saattaa paljon, että joku vuosi sitten ei ole ollut hankkeita ollenkaan. Meidän perustehtävä on siis kuntoutuksen ja valmennuksen järjestäminen ja kehittäminen Tornion kaupungissa ja lähikunnissa. Lähikunnilla tässä kohtaa tarkoitetaan nyt lähinnä Meri-Lapin kuntia, mutta sitten on satunnaisia asiakkaita ympäri Suomea. Mutta pääasiassa kuitenkin Tornion alueelta on meidän asiakkaita. Säätiö on tällä hetkellä osa Tornion kaupunkikonsernia, ja Tornion kaupunki on yksin perustanut säätiön ja käyttää myös omistajaohjausta. Jos sitä termiä nyt tässä kohtaa voi käyttää, ihan ei ole säätiön verrattavissa yhtiö, mutta sinne päin. Meidän toiminta on sen vuoksi olla aika lähellä kaupungin konsernia, ja kaupunkien kuntien toiminta on meille hyvin tuttua. Tornion kaupunki on meidän yksittäinen suurin yksittäinen palveluiden ostaja. Lainsäädännön näkökulmasta me ollaan kolmannen sektorin toimija ja yksityinen säätiö, mutta että käytännössä meidän toiminta muistuttaa yritystoimintaa, eli me saadaan meidän elanto palveluiden myynnistä ja tuotteiden myynnistä käytännössä kokonaan. Ainoa avustus, mitä me nauditaan, on nuorten työpajatoiminnan valtionavustus, jota me vuosittain haetaan ja ollaan toistaiseksi saatu. Ja sen osuus tällä kokonaisliikevaihdosta on reippaasti alle 10%. Meidän toiminta perustuu siihen, että meillä tehdään oikeaa työtä työpajoilla, noin 10 eri alan työpajalla. Ja siihen työtoiminnan yhteyteen on sitten liitetty yksilövalmennusta. Eli kaksi pääasiallista ammattiryhmää meillä on: työvalmentajat, jotka toimii työpajoilla, ja yksilövalmentajat, jotka ikään kuin ovat prosessin omistajia, jos näin voisi muotoilla tässä kohtaa. Eli yksilövalmentaja vastaa asiakkaan tavoiteasettelusta yhdessä asiakkaan ja työvalmentajan kanssa. Hän käy läpi asiakkaan tilanteen sillä tavalla, että pystytään yhdessä ne tavoitteet sitten määrittelemään. Ja työvalmentaja on taas sitten se henkilö, joka työpajalla sitten huolehtii siitä, että ne tehtävät työt on sellaisia, että ne palvelee niitä asiakkaan tavoitteita. Noin nopeasti ja karkeasti kuvattuna. Kaikki meidän palvelut on purettu prosesseiksi ja sisällöt on sillä tavalla yhtenäisiä, että se on niin kuin palvelu on tasalaatuista. Kunnat tuli mainittua palveluiden ostajana, sen lisäksi vakuutusyhtiöt, työ- ja elinkeinotoimisto tai TE-hallinto. Ja oikeastaan siinä Kela on ollut takavuosina myös, mutta juuri tällä hetkellä ei osta palveluita. Että monipuolisesti tuotetaan, ja jos asiakasprosessin näkökulmasta sitä palvelujen tarjontaa tarkastelee, niin se lähtee ihan siltä varhaisemman vaiheen palvelusta. Me puhutaan silloin starttivalmennuksesta. Ja se valmennus ulottuu sitten ihan yrityksiin ja yrityksille annettavaan tukeen asti. Eli silloin puhutaan työhön valmennuksesta, ja keskeistä siinä on tietysti sitten se prosessi siinä välillä, jona asiakas kuntoutuu ikään kuin työkuntoiseksi tai opiskelukuntoiseksi.
tuloksesta sen verran, että mulla ei vielä ole saatavissa 2018 vuoden sijoittumistietoja, mutta 2017 sijoittumistiedot muistan. Ja 81% on meidän niin kuin positiivinen sijoittuminen, joka tarkoittaa sitä, että tai siis positiiviseksi sijoittumiseksi määritellään sellaiset tilanteet, joissa me kyetään löytämään ratkaisu, joka vie asiakkaan tilannetta eteenpäin. Se voi olla toimenpiteen jatko, tai se voi olla muilla uusi toimenpide, sijoittuminen koulutukseen, työelämään ja niin edelleen. Ja ei-sijoittumiseksi me määritellään sellaiset tilanteet, joissa asiakas keskeyttää meidän palvelun, tai me joudutaan keskeyttämään se palvelu itse, tai sitten asiakas päättää palvelun sovitusti, mutta hän palaa työttömäksi, niin 19 tapauksessa prosentissa on käynyt sitten tällä tavalla. Ollaan siihen prosenttiin suhteellisen ja sijoittumisprosenttiin suhteellisen tyytyväisiä. Jonkun verran se on valtakunnasta keskitasoa korkeammalla, joka on tietysti ihan toiminta-arvioitossa niin kuin hyvä viesti. Meillä työpajat on tietysti hyvin erilaisia. Suomessa on noin 270 pajaa kaiken kaikkiaan ja tuota siihen mahtuu erityyppistä niin kuin hallinnointiorganisaatiota. Mutta meillä säätiötyyppinen tuli valituksi siis vuonna 2006, kun säätiö perustettiin. Ja meillä toimintaperiaate on aina ollut alusta lähtien se, että näillä pajoilla me ei asiakkaita sillä tavalla jaotella niin kuin ryhmittää, vaan kaikki asiakkaat riippumatta sopimusmuodosta työskentelevät samoilla pajoilla. Eli nuoret, vähän varttuneemmat, kehitysommaiset ja kaikki asiakkaat ovat yhdellä ja samalla pajalla, mutta pyrimme sitten turvaamaan niin kuin asiakasryhmittäin vertaistuen saannin järjestämällä sitten ryhmäpalveluita. Esimerkiksi nuorilla on omat ryhmäpalvelunsa viikoittain ja sitten siellä tehdään sellaisia asioita, mitkä heitä erityisesti kiinnostaa ja pyritään kohdentamaan sitten nuorille. Olen tuossa sitten viikoittain, mutta nyt palautui mieleen, että saattaa olla tällä hetkellä joka toinen viikko taitaa olla meidän nuorten ryhmäpalvelut. Siinä oikeastaan lyhykäisyydessä. No vielä sen täytyy sanoa, että meidän rooli niin kuin palveluverkostossa on se, että me toimitaan asiakkaan tukena ja sukkuloidaan oikeastaan aika sujuvasti tässä laajassa verkostossa, joka muodostuu siis siitä palvelutarpeesta, mitä meillä kulloinkin asiakas tarvii. Koulu on yksi keskeinen verkostokumppani ja meiltä lähtee vuosittain opinnollistamistyön tuloksena 25-30 nuorta ammattopiston Lappiaan joka vuosi, eli suurin piirtein semmoinen reilu luokallinen lähtee meiltä. Yleensä heillä on mukanaan sitten osaamistodistus, jota on meidän toiminnossa ja pajossa sitten täytetty, eli on tehty semmoisia sisältöjä työpajoilla ja etsitty niihin vastaavuudet sitten tutkintojen perusteista, jolloin ikään kuin hyväksilutuprosessi olisi mahdollisimman helppo sitten oppilaitokselle. Tämä taitaa ollakin valtaosalle opettajista tuttua toimintaa. Tässä lyhyesti, kiitoksia. Luovapaja on yksi meidän työvoimalasäätiön kädentaitopaja. Me tehdään kaikenlaisia tuotteita luonnonmateriaaleista, kierrätystavaroista ja monenlaisia käsitöitä syntyy myös eri pajojen muista tuotteista. Ekotermenaisesti saadaan vanhoja esimerkiksi maljakoita, joita me sitten päällystetään munakorimosaikilla tai mosaikilla tai muuten kunnostetaan. Kuvataiteita tehdään, taulumaalausta, onnettelukortteja, kirjansidontaa. Ja se on aika vahvasti, että vuoden aikojen mukaan mennään. Tehdään joulutarvikkeita ja sitten keväällä suunnataan kesään. Tehdään kesän myyntiin erilaisia tuotteita, eli kausituotteita. Myyjäisethän meillä on. Ihmiset on tottuneet, että meillä on myyjäiset jouluna, mutta meidän kauppahan on auki aina joka päivä 8-3.
sillä tavalla, että tänne voi tulla joka päivä. Ja pajalla on päivisin noin 10-12 pajalaista ja viikossa noin 25-30 sillä välillä. Meillä on sillä tavalla tämä tekeminen, että monet tekee alusta asti loppuun itsenäisesti pystyvät, heille voi delegoida tehtäviä. Ja sitten on sellaisiakin, jotka voivat tarvita apua aika paljon eri tehtävissä. Me luodaan heille sellaisia tehtäviä sitten kykyjen mukaan. Minä olen Seppä Läkejö ja toimin työvalmentajana tässä puupuolella ja myös tuossa kotelupajan puolella. No, nyt on pääasiassa tämmöistä kaluston kunnostusta, pieniä tilaustöitä, mihin me kyetään, mitä kyetään tekemään. Ja sitten on Vähiön Lappituotteille, on semmoista alihankintatyöntä. Ja sitten on näille yhtiöille, metsäyhtiöille, tuo Metsägro ja sitten tämä Metsäbotnia. Se oli tehdään semmoisia kiiloja kahdenlaista ja tarvii niihin, että ne irrottelee niitä isoja paperirullia toisistaan ja sitten estekiila, että ne lähde pyörimään ja lusia, millä ne katkoo niitä papereita. Petri Huhta, ICT-pajan työvalmentaja. ICT-pajalla tehdään monenlaista lähinnä kaikkia, mikä liittyy tietokoneisiin tai tietojen käsittelyyn. Esimerkiksi säätiön verkkosivut hallinnoidaan täältä, verkkokauppa, myös some, Facebook, Instagram ynnä muut. Säätiön materiaalit tehdään kaikki täällä. Täältä ylläpidetään myös muutamia asiakassivustoja, päivitetään niitä ja sitten myös talon ulkopuolella tehdään materiaaleja, käyntikortteja, esitteitä, mitä nyt ainakin tarvii. Ja myös sitten tietokoneiden korjauksia, huoltoja, puhdistuksia tehdään täällä. Ja sitten miten asiakkaat täällä voi parantaa omia henkilökohtaisia ICT-taitoja. Eli voi olla ihan mistään tietämätön. Voidaan lähteä siitä, että mikä on hiirinäppäimistö ja niin edespäin. Perusohjelmistot, toimisto-ohjelmistot, Office-paketit, sähköpostit. Ja siitä aina 3D-mallinnuksia ja ohjelmointiin lähtee kaikkien siitä välistä. 3D-mallinnus on tällä hetkellä yksi sellainen suosittu, mitä täällä tehdään. Meillä on 3D-tulostin tuolla, jolla voidaan sitten tulostella kaiken näköisiä mallinnuksia, sitten, mitä asiakkaat on tehnyt. Asiakasmäärät vaihtelee 12-20 henkilön päivittäin. Eli osana päivänä on 12 henkilöä ja sitten joidenkin päivinä on 20 tai 17 tai niin päin pois. No niin, no, minä olen Ilkka Huukuniemi. Toimin tässä puu- ja pahviosastolla työvalmentajana. Ja tosiaan tähän kuuluu tuo puutyöosasto on tuossa oven toisella puolella ja sitten tämä pahvityöosasto. Teemme täällä myymäläpakkauksia, erilaisia kansioita, arkistokoteloita. Ja sitten aina tuohon myymälään meidän omille tuotteille tehdään koteloita. Ja sitten tämän pöydän ääressä tässä niin toiminta painottuu enemmänkin semmoiseen askarteluun. Ei niinkään tuottavaan työhön, vaan tosiaan helpohkoon askarteluun. Me on Tornion työvoimalasäätiöllä Indie Pelipajan työvalmentaja ja
olen tällä hetkellä 4 asiakkaan kanssa ja tänne tulee jossakin vaiheessa 8 paikkaa. Pelipajalla pystyy kokeilemaan omia mahdollisuuksia pelialan ammatteihin, vaikka koodaamiseen tai 3D-mallentamiseen tai pelintekoon, pelimoottoreihin. Tai sitten ehkä kaivella, millaiset mahdollisuudet on e-sportseihin tai vaikka striimaan.